Jaha, terve vaan, se on sunnuntakki uomu. Lonkka on kippee, eilen sattu saunassa pienyinen onnettomuus. Katsotaan nyt siitä sitten tulevaisuudessa lisää, mutta helvetti. No niin, semmoista se on. En kehtä, ei toinen sanonut mitään. Kuumetta mulla on mitenkään. Q9 on. 90. Eikö se on tuota? Tinkä lämmin on kamera. Kamera on 18, eli kun on näyttö, on 19. Näyttöä nyt. 26 on pintalämpötila, että paljonko on tuolla. On se ihme hettämääkki. Termometri. Ihmeellisiä vehkeitä on vaan nuo. Ymmärrän niitä meikälle. Joo, tosiaankin niin postia on nyt sitten tullut. Kansan, niin tuli jo pari päivää sitten, niin tuli matkahuolto tuo ihan kotiin asti, niin Brauni. Onko tässä tuo, mikä tässä on? Mistä tämä on? Tämä on, niin no eipä sanota nimeä vielä. Matkahuolto tuo ihan kotoa tultiin hakemaan. Tässä kotiin toi tämän yhtenä iltana. Kerinnä aukasta, kun on tuota hommaa ollut. Aukastaanpa se nyt näin sunnuntaipäivän kunniaksi. Tuosta se lähti. Mikä teillä? Aukastaanpa nyt pakkauspaperia. Sitähän aina tarvitsee. Kallen miestä laittamaan. Terve vuon. Tilanteisiin, jossa seiväskanki ei riitä eikä muutenkaan osso mitta. 25 kilon leka. Lähetettiin tämän matkahuollon kautta, niin ei jää juiluamaan matkalle. Erittäin viisasta. Videorikasta tulevaa vuotta. Naapurin isännät Mika ja Vesa. Naapurin isännät tuotanto. Käykää muuten kahtomassa YouTubessa, niin naapurin isännät tekee kansan videoita. Niin terve piirin nuorissa miehissä, että tekee videoita YouTubeen. Naapurin isännät tuotanto, käykääpä kahtomassa. Mua seuvulla ovat hekin. Hekin siinä. Joo, kiitoksia Mika ja Vesa. Ensinnäkin, kato minkä lekaako tämä on vai mikä. Mikä ainakin on pakattu. No. Pakattu, mutta ei vaan säryn matkalla. Se on tärkeä. Tämmöset on just pitää pakata, että mä oon niin herkästi särkyyn, niin kannattaa pakata huolellisesti. Jalkapalloa pelloavat postissa ja matkahuollossa, niin se kestää muutaman matkin. Perkele, että eikö olekaan. Pajaa. Mulla ei ole näin pitkä. Tämä on aika raskas. Mulla ei tee tämmöisiä. On tämmöisiä, mutta on katkenna varret niistä. Jostain syy. Niitä on nyt
puuvarret, ne ei kestä kauan piekseä, niin ne katki. Ja ne irtoo ertalokseen aina tämän. Jos tässä syystä on niin huonoa laatua, niin eivät kestä, vaikka ovat vaan tuota pöydällä, niin heti plop lentää ertalokseen tuo. No onhan tämä. Kiitoksia, tämä on taas kovaa päkiitsi on tämä. Kiitoksia naapurin isälle Mika ja Vesa, ja käykää kahtomassa naapurin isännät tuotantoa siltä YouTubesta. Naapurin isännät tuotanto. Kiitoksia. Mä oon pyhän raskas paketti. Pyhän paras paketti on tämä. Tällä minä lonkan tuota pörkele. Aika kippeä lonkka. Palataan siihen sitten myöhemmin. No onhan, tästä se ei varas irto ehkä. Jos sattuu joskus sitä vähän napauttaa vähän kovemmin. Niin. Nämä on semmoisia perustyökalut, näitä pitää olla. Aina traktorissa on aina moska mukaan. Jotta työntövarren tappia tai vetovarren tappia, niin sopii napuutella. Kiitoksia Mika ja Vesa ja semmoista. Pakkasta on, mutta pakkan ruvennaan laskemaan. Lunta rupeaa sataamaan. Varmaankin tämän päivän aikana. Huilipäivä semmoinen tämä pyhäpäivä. Eihän tässä ihmeempiä ole. Joo, kiitoksia ja pyhäpäivä.